Niin, lukupeetus valikko tämä. Tuntuu, että kelti kerikakaa. Nää Taari Heikin lukematta. Mistä kuiras kohdassa? Et kymmen, että mä luotan, että meidän reaat täjenevät, että niin vähän ei ole. No kun arvel protokollin järki vaatettes, mä arvan, että on takaa. Mä usun, että 4 ihmistä on mulle teattanut. Ja meidän reaat siis järjestämättä minuutin jooksul ehkä täjentää. Niin, et veelkord tervetus kõigile ja alustame Elva Linnavolikogu järjekordse istungiga. Teie ees on päevakord ja panen selle päevakorra hääletusele. Kes on selle poolt, et need 9 punkti on ka tänase päevakorra aluseks? Olge aega märku anda. 10 poolt ja 10 ongi. Kuidas need, jah? 3, 6, 8 ja 10.